jotain semmonen AMSR-video vai mikä? Ei kun mä tässä mietin vaan mielessä, mitä helvettiä sä teet. Katsoja ihastu. No mä tässä vähän katsellut nyt, että mitä tässä tapahtuu oikeesti. Viimeisen päälle nuottiratti. No niin, nyt mä, mitäs me nyt merkata? Missähän järjestyksessä nää oli ne? Onko siellä joku täys niin ensimmäinen? Se on niinku... Notis. Aja suuntaan itään kohti, raviraitti. No niin, tää käskee jo ajamaan näköjään johonkin. No, sinne tuli näköjään ujo täys. Lähde länteen. No, ollaan nyt jo hiljaa tuo. Nopee. Mitenhän se on? Tää on todella tarkkaan. Nää on sit harjoiteltu. Älkää sit vaan tehkö niinku minä. Niin, ei tästä kyllä mallia kannata ottaa, mutta... Mielenkiintoisen näköistä hommaa. Nopea miinus tuli siihen väliin. Tätä ollaan reenattu sit tota salaa hyvin paljon. Ai niinku tota piirtämistä vai tota? Joko siellä oli eri? Kooja. Mä varmaan tuohon muuta laitetaan. Eikö siihen joku, eikö se tiukka? No se on se. Eiku hidas. Tää on se. Niin, hidas on siellä. Vai eiku, onko se hidas vai tiukka? Eiku hidas. Hidas, muistaaks? Onko sillä mitään merkitystä? On sillä, kato, kun tee niinku täys ja tee niinku ai, tiukka. Ai niin, siinä tulee niin, se. Niin, niitä ei voi, se pitää olla hidas. Siellä on vähän tiukempi skaala tuolla ja sitten täällä on vähän tämmönen... Vähän sinne päin. Vähän sinne päin. No niin, tälleen. Eiks mä tällä pärjätä? Kyllä, mulle käy. Vitsi, miten tuli